Sitten viikon aiheeseen, jossa yhdistyy tällä kertaa kaksi asiaa. Valtava into menestyä sekä huutava rahoituksen tarve. Ja ei, mä en puhu suomalaista mäkihypystä, vaan viime viikolla Helsingin messukeskuksessa järjestetystä startup-tapahtumasta nimeltä Slush. Welcome to Slush 2014. We're absolutely thrilled to have you guys here. One, two, three. Slush! Haetaan sijoittajalta 1–4 miljoonaa euroa. Mielettömän positiivinen meininki. No nyt moni tietenkin kysyy, että mistä ihmeestä on kysymys, kun laservalot vilkkuu, teknomusiikki soi ja messukeskus on täynnä aikuisia, jotka näyttää noiden kaulapassiensa kanssa ihan yksin matkustavilta lapsilta. No, kysehän on tästä. Kansainvälinen kasvuyritystapahtuma Slush pääsee tänään täyteen vauhtiinsa. Tuo Slush-tapahtuma keräsi päivällä Helsingin messukeskukseen satoja kasvuyrityksiä ja sijoittajia. Tänne Helsingin messukeskukseen on saapunut yli 700 sijoittajaa eri puolilta maapalloa. Rahaa on siis tarjolla. Kyllä, rahaa oli tarjolla, mikä on aika poikkeuksellista, koska aina kun mä oon käynyt messukeskuksessa, niin siellä on ollut tarjolla vaan räksyttäviä koiria, kalliita veneitä tai humalaisia esikoiskirjailijoita. Mut joka vuosihan odotetaan, että tästä Slushista löytyisi se uusi Supercell tai jopa uusi Nokia. Ja siksi hype on kova. Tänä vuonna itse asiassa messukeskuksessa oli niin paljon positiivista pöhinää, että naminami-asteikolla mitattuna se olisi ollut 8 Bjurströmiä. Mutta mielenkiintoisinta oli se, miten Slushin positiivinen meininki tuntui tarttuneen kaikkiin. Siis myös niihin, jotka ei itse edes ole startup-yrittäjiä, vaan pelkkiä talouden asiantuntijoita. Joku puhui siitä, että tämä on tämmöinen niin kuin uuden ajan niin kuin Woodstock tällä alalla, että kaikki haluaa olla siellä. En ole ihan pilvessä, ei mistään päihteistä, vaan näistä uusista ideoista. Tämä on niin kuin teollinen vallankumous numero 3. Niin mä uskon, että se on käynnissä. Se on vaan käynnissä ja se on eksponentiaalinen se kasvukäyrä. Just se tavallaan fiilis, niin mä uskon, että se tarttuu ja moni saa siitä voimaa. Nimenomaan! Nimenomaan! Mutta onneksi sentään suomalainen kyyninen toimittajakunta piti päänsä kylmänä eikä lähtenyt mukaan mihinkään tällaiseen hypetykseen. No, täällä on tosiaan aika tämmöistä positiivista pöhinää ollut tänään, intoa tosi paljon niin kuin liikkeellä. Mä oon itekin jotenkin tosi innostunut tällä hetkellä. Mutta, kuten vanha suomalainen sananlaskukin sanoo, missä hype, siellä stubbi. I have two children, 13 and 10. And before every night, when they go to bed, I tell them four things, which remind me of Slush. Dream, believe, work hard, and succeed. It's absolutely amazing to see you all here. Nimenomaan. Neljä sanaa Aleksilta ennen kuin lapset menee nukkumaan. Dream, believe, work hard, succeed. Siinä on itse asiassa 5 sanaa, mutta mut monet pärjää 3:lla vaan. Nyt perkele nukkumaan! Mutta Stubilla oli myös toinen viesti. Hän puki oikeastaan Slushille asetetut valtavat odotukset sanoiksi sanomalla, Slush ei ole pelkkä valonpilkahdus marraskuussa pimeässä, vaan Slush valaisee koko Suomen. No, tämän hypetyksen jälkeen kysymys kuuluu tietenkin, että mikä oli se suurin konkreettinen uutinen, joka valaisi koko Suomen? Nokia on palannut takaisin kuluttajamarkkinoille. Tänään yhtiö esitteli upouuden Nokia-tabletin Slush-tapahtumassa Helsingissä. Tabletti! Nyt oli luovaa. Uutta Nokiaa ei löytynyt, mutta vanha Nokia löytyi. Sitä paitsi Nokia ei ole mikään uusi startup, vaan sehän on vanha fuck up. Uusia suomalaisia firmoja me sieltä toivottiin. No onneksi siellä on sentään tämä Jolla-firma. Ne teki sentään jotain. Mitä uutta heiltä tuli? Kännykkäyhtiö Jolla ryhtyy tekemään taulutietokoneita eli tabletteja. Toinen tabletti! Siis suomalainen innovaatio on tehdä 2 firman voimin se, minkä Apple teki 5 vuotta sitten. Mutta olihan siellä täysin uusiakin kasvuyrittäjiä, joilla on uusia, ennakkoluulottomia, pitkälle vietyjä ideoita. Mä juoksin palaverista palaveriin
Ja mä rupesin itse menemään sekaisin siitä, että mitä mä tunnen ja ajattelen eri asioista. Ja mä rupesin miettimään, että mitä mä voisin seurata tätä. Ja mä halusin työkalun siihen ja mä en löytänyt sitä, joten me päätettiin kehittää semmonen itse. Eli mikä se on? Sen työkalun nimi on Emotion Tracker ja se on tosi helppokäyttöinen työkalu, jolla ihminen voi ruveta seuraamaan omia tunteita ja ajatuksia ja analysoimaan niitä. Siis aivotko? Ei saa nauraa, koska siis toi tunnemittari saattaa olla uusi Nokia. Mistä me tiedetään? Sehän voidaan hyvin ostaa miljardilla Japaniin tai jotain. Sitä paitsi jos te nyt nauratte ja tosta mimmistä tulee uusi Jorma Ollila, niin mulla on kohta palkkatappajat jumalauta perässä. Ja mä oon jossain sillä, ai. No niin, Lindström, mitä sun Emotion Tracker sanoo nyt? Ai, sattuu. Mutta ettei tule nyt mitään väärinkäsityksiä. Todetaan, että Slushhan on hieno tapahtuma, mutta sillä on vähän käymässä niin kuin Jeesukselle kävi. Hyvä aikomus on katoamassa sen julkisuuskuvan alle. Mutta me halusimme nähdä kaiken tämän hypen lävitse, joten me lähetimme viime viikolla Slush-tapahtumaan erikoistoimittajamme Tommi Tuomisen. Sen jälkeen Tommista ei ole juuri kuulunut mitään, mutta nyt häneen on saatu yhteys. Tommi, missä sä olet? No täällä ollaan edelleen messukeskuksessa. Enkä ole takaisin ihan heti tulossa. Otin nimittäin lopputili ja perustin oman startupin. Jaha. No Tommi, mitä tämä sun startup tekee? No kun yhtään en tiedä vielä, mutta ei sillä nyt niin väliä. Tärkeintä on, että on sellainen hyvä pöhinä ja fiilis. No Tommi, miten sä aiot erottua muista startupeista? No se on helppoa. Isommalla nimikyltillä tietenkin. Teetin oikein spesiaalitilauksena A3, Vapisen Supersen. Mutta Tommi, eikö sua yhtään huolestuta, koska tilastojen mukaan jopa yli puolet startupeista lopettaa toimintansa muutamassa vuodessa? Jukka, älä ole niin negatiivinen. Sä luet nyt tilastoja ja uutisia, mutta sun pitäisi lukea tunteita ja fiiliksiä. Esimerkiksi meikäläisen Emotion Tracker sanoo tällä hetkellä, että aivan mahtava tunnelma. Ai. Tommi, kyllä. Oletko sä onnistunut myymään jotain? Myymä? Ei tässä myynnistä ole kyse. Kato, täällä luodaan kontakteja. Kato näin. Hello, business. Ai, nyt syntyi kontakti. Tästä alkaa menestystarina. Kiitos Tommi Tuominen ja Messukeskus.